Alright, tervetuloa kuuntelemaan seuraamme. Minä olen Juha Kyyrö. Ja minä olen Johannes Tarjo. Ja tänään puhutaan titaaneista, erityisesti niistä isoista titaaneista animaatiosta Shingeki no Kyojin, josta myös mangaakin on tehty. Juuri näin. Minkä takia tällä hetkellä käymme tätä podcastia? No sen takia, että Shingeki no Kyojiniin on tulossa toinen seasoni, toinen tuotantokausi, aivan mahtavaa. Ykkösseasonhan jäi aikamoiseen cliffhangeriin. Hyvin pahasti kesken. Se jäi hyvin pahasti kesken. Kysymyksiä taisi nousta enemmän kuin vastauksia tulla koko kauden aikana. Harvinaisen totta kyllä joo. Kyllä, eli ihmiskunta, se on siellä muurien sisällä pienessä tilassa ja zombiemaiset titaanit sitten heitä vaanivat. Ja ikävä kyllä sinne muurien sisälle oli päässyt sitten tämmöisiä ihan tietoisiakin titaaneja ja paljastui, että eräs sotilaista onkin petturi. Niin, hiukan yllättävää ehkä, mutta mun mielestä se on aika hyvä käänne siihen. Joo, eli tosiaan tämä Annie hahmo paljastutaksi pelottavaksi Naars-titaaniksi, mutta sitten onneksi sankarimme Eren etunenässä onnistui pistää Mimmiä pataani, mutta ennen kuin saatiin Mimmi kiinni ja kuulusteltua, niin teki temput ja muuttui kristalliksi. Ei pysy kristallista hakata tietoja ulos. Ei kauhean helposti ainakaan. Mutta jotain lohtua se myös antaa, että Annie ei kuollut. Annie on elossa, mutta saavuttamattomissa. Mäkin olisin tosiaan. Annie on jotenkin tosi mukava hahmo kuitenkin, vaikka se aina hakkas kaikki niitä tyyppejä. Tosi kiva kuitenkin. No, mikä Annie ja Mikasa, niissä on paljon samaa. Tavallaan joo. Vahvoja naishenkilöitä, taistelijoita ja tämmöisiä stoalaisia hahmoja, että ne ottaa ne kaikki koettelemukset ja ne selvii. Niin. Ihailtavaa näkemystä, varsinkin japanilaiset on tunnettu tämmöisestä tietystä seksismistä ja patriarkaalisuudesta, niin mä ihailen kyllä sitä, että Shingeki no Kyojinista löytyy tosiaan näitä vahvoja naishahmoja, mutta naisetkin sikseen, niin kyllähän ne miehetkin siellä osaa näyttää sitä, missä on ne närhemunat ja missä on se ihmiskunnan sisu titaaneja vastaan. Löytyykö sulta, Johannes, omaa suosikkia mieshahmoista? Omaa suosikkia mieshahmoista. No onhan se levi kyllä tosi cool, niin kuin kaikki sanookin. Muistan, että sitten oltiin tehty semmoinen oma ovakin sille, jos mentiin siihen backstory, ja se oli hyvin mielenkiintoista. Ja miten se oli semmoinen alamaailman kovis jätkä, niin mun mielestä se oli tosi mielenkiintoinen. Ja onhan siinä paljon mielenkiintoisia niitä mieshahmoja, että niinku Armin nyt se nyt vähän oli semmoinen pelokas, mutta eihän siinä mitään vikaa. Ei siis, ja rohkeushan, ainakin mitä mä oon aina ymmärtänyt, niin rohkeushan ei ole sitä, että ei pelkää, vaan sitä, että toimii pelosta huolimatta, ja Armin on kyllä sillä puolella kunnostautunut. Hän pysyy kuitenkin, että selkeästi on paniikissa, mutta ehkä just sen pelon ja paineen takia, niin onnistuu tekemään näitä viisaita strategisia ratkaisuja. Ja laittaa itsensä alttiiksi. Ja mun on pakko myös kompata sua tuossa Levissäkin, että Levi on munkin oma henkilökohtainen yksi suosikeistani hahmo kavalkaadista, siis maailman vahvin tämmöinen kääpiö. Okei, totta kai se on ihan normaali kokoinen ihminen ja kääpit on muutenkin satuolentoja, mutta joo, lyhyt kasvunen kaveri, mutta silti semmoinen jämpti. Paitsi, että se on taistelusjämpti, niin se on myös johtainen jämpti. Ja mä oon todella ihastunut siihen tapaan, että aina kun mennään ja pistetään leiri jonnekin pystyyn, niin se pistää ekana nämä sotilaat siivoamaan kunnolla. Ja nyt kun on paljastunut sen menneisyys, se on asunut siellä slummikaupungissa, missä on sitä likaa, siellä on sitä saastaa, niin näkee sen hahmon, että okei, se on päässyt sieltä ryysyistä parempaan paikkaan, ja se haluaa pitää sen siistinä, se ei siedä sitä likaa. Totta kai siinä voi olla metaforaa myös siihen, että hän haluaa pitää ihmiskunnankin puhtaana, mutta ehkä siitä ei lähdetä nyt tuonne etnisiin puhdistuksiin kuitenkaan. Mutta erittäin kiperään tilanteeseen tosiaan jäi ykköskausi Shingeki no Kyojinista, ja toinen kausi tosiaan tulossa ihan näillä näppäimillä innolla odotamme. Näin odotamme.
Tervetuloa Shingeki no Kyojin podcastin pariin. Minä olen Juha Kyyrö. Ja Johannes Tahjo. Johannes, mikä sinut veti alun perin Shingekin pariin? No siis, mähän kuulin sit vaan paljon juttuja, että on tämmönen uusi, että jättiläiset hyökkää tosi järkyttävää. Ja sitten mä kuulin, että kaikki itkee, niin sun pitää ottaa heti selvää, että mikä tää juttu on. Ja jotenkin siinä on se hieno tää niinku maailma ja tää, miten se on niinku animoitu, että siinä on niinku semmoinen omalainen tosi niinku kauhuluukki ja sitten se musiikki tekee sit tosi hyvän. Se jotenkin. Totta, sä oot tosiaan animen kautta tutustunut Shingeki no Kyojiniin. Itse ryhdyin lukemaan. Se oli ihan ehkä vuosi 2 aikaisemmin, mitä sit toi anime tuli. Ja se, mikä mut ekana sai tarttumaan kyseiseen sarjaan, sarjakuvan muodossa, oli yksi sivu, tai itse asiassa yksi kohtaus. Ja se oli tästä näiden kokelaiden ensikoulutuksesta. Ja siinä oli tämä Shasha ja muut totta kai, sotilaat siellä, ja Shasha söi perunaa. Joo. Kyllä, ja tämä komentaja, mikä Shadish huomaa tosiaan, että siellä rivissä vedetään perunaa ja tulee siihen kersanttina ärjymään, että mitä helvettiä, miksi sä syöt perunaa, ja Shasha vastaa, että onko tämä nyt semmoinen kysymys, että minkä takia ihmiset ylipäätänsä syö perunaa vai ei, ja se oli aivan mahtavaa kemiaa, mahtavaa sanailua, ja sen kohtauksen kun lukin, niin oli mun on pakko saada tätä lisää, että vasta myöhemmin totta kai paljastuu mullekin, että okei, nyt taistellaan jättiläisiä vastaan, ihmiskunta on ahdingossa, mutta jotenkin, että sarja nappasi mukaan sillä filosofisella kysymyksellä, että miksi ihmiset ylipäätänsä syövät perunaa. Sasha on yksi mun lempihahmosta muutenkin. Totta kai hän on tämmöinen comic relief-hahmo, mutta uskoisin, ainakin mitä olen nyt sarjakuvaa lukenut nyt tässä toisessakin kaudessa animea, niin Sasha pääsee myös vakavampiin rooleihin. Mm. Ja Sashahan näkyy itse asiassa siinä uudessa trailerissakin siinä uudessa PV:stä. Totta, olikohan hänellä tämä jousipyssy? Joo. Nyt ei ole perunat kädessä, vaan Joo, perunat vaihtunut jousi pyssyyn. Aivan totta, nyt kun muistelen tarkempaa ja mitä olenkaan siellä lukenut, niin se on aika mahtava kohtaus. Toivottavasti animaatio tekee oikeutta tälle alkuperäistarinalleen. Pidetään myös Shashan kunniaa korkealla kuin lippua. Mitä mieltä oot tästä asetelmasta? Isot, mielettömän oloiset jättiläiset vastaan piskuiset ihmiset. Mun mielestä se idea on tosi hyvä. Se niinku tekee just sen mielenkiintoisesti, koska ne on vaan niin paljon isompia. Että miten niitä niinku vastaan pärjää kuitenkin. Kyllä ne jotenkin siinä näyttää pärjäävän, ja se tekee siitä just mielenkiintoista, kuinka niinku paljon niitä pitää suunnitella, että ne pärjää niitä vastaan. Se on totta, ja siis hauskahan sinänsä, että vaikka että näillä titaaneilla on ylipäätänsä tämä fyysinen ylivoima ja koko, niin sitten kun ne regeneroituu, sä leikkaat niiltä jalan pois, se kasvaa ennen pitkää takaisin. Ainoa tapa, millä sä sitten listit titaanin lopullisesti on se, että sä halkasit sitä niskaa, että loppuu se regeneroituminen ja titaani sitten lopullisesti kaatuu. Ja just tuosta taktiikasta ja strategiasta, että ihmisten pitää pelata sillä älyllä, aivan mahtavaa siinä ekassa seasonissa sen ekan hyökkäyksen aikaa, kun nämä päähenkilöt tekee tämän melkein itsemurhasuunnitelman siinä, että he menevät tähän laatikkoon hissiin, laskeutuvat siihen titaanien keskelle, vain houkutelkseen titaanit siihen rinkiin heidän ympärille ja sitten takaalta päästään viiltämään niska. Olin aivan sfääreissä siinä kohtaa. Ja tosiaan nämä kaikki tämmöinen epätoivo, siis tämä sarja luo epätoivo aivan mahtavasti, että siis silloinkin kun näyttää siltä, että epätoivosta ehkä pääsee vähän ylös, niin sitten tulee taas jotain, mikä aiheuttaa sen, että ja nyt mennään vielä enemmän ojasta allikkoon, että ollaan vielä enemmän kusessa kuppista. Tykkään todella paljon vastaavistakin mangoista ja animeissa, missä pelataan hyvin epätoivolla. Sulla oli tietoa, että mistä tämä aivan kummasti käyttäytyvät titaanit, mistä se design tulee? Kuin että mangan tekijä on internet-kahvilassa ja siellä on joku hyvin humaltunut kahvioasiakas, joka oli selvästikin varmaan käyttäytynyt erityisen kummallisesti. Ja jotenkin tästä niin kuin inspiroitunut tämä idea, että miten ne jättiläiset käyttäytyy, kun ne heiluu ja on ihan miten et onkaan aivan sekaisin.
Kyllä, mun on pakko sanoa, että jo mangassakin oli nähtävä, mutta totta kai myös animessa, niin nämä titaanit on piirretty ja animoitu semmoiseksi todella vieraan tuntuiseksi. Ne näyttää todella irvokkaalta, härskeiltä, niillä saattaa olla semmoisia ihan mielettömiä ilmeitä tai katseita, ja kun ne on vielä isoja, ne on käytännössä ikään kuin zombeja, niin se tekee siitä todella uhkaavaa ja todella semmoisen creepy. Siis totta kai pelottavakin on sana, mutta mä viesin sen jo vielä sinne creepin puolelle, että se on semmoista, ei. On paljon just niitä kohtauksia, kun se naama tulee jostain kulman takaa ja on kyllä niin hyvin tehty se naama niin pelottavaksi kuin mahdollista. Että... Kyllä, todella. Tai creepiksi. Todella creepy, irvokas, mikä onkaan hyvä termi creepylle. Joka tapauksessa Shingeki no Kyojin todellakin tietää, mitä tekee. Ja siis tämä itse sarjahan on myös kerännyt faneja näistä ei niin perinteisistä anime-fanikunnista. Että tämä on tämmöinen todella helposti mukaan päästävä sarja. Joo, mäkin olen itse asiassa kuullut, mun yksi kaveri, joka ei ole millään tavalla kiinnostunut animesta. Se on anime, fuck that weeaboo shit. Mutta sitten kun se pääsi niinku katsoa Shingeki no Kyojin, niin se on se, it's pretty good. It's pretty good. Pretty good, 5/5. Ja jos anime ja manga formaatteina häiritsee, niin itse ainakin voi henkilökohtaisesti suositella myös tätä live-action leffaa Shingeki no Kyojinista, Attack on Titanista. Totta kai aina leffa-versiot, mukaelmat, niin eihän ne ikinä tee kunnolla oikeutta sille alkuperäisteokselle, mutta leffamuodossakin erittäin katsottava tapaus. Ja vaikka olisi katsonut ja lukenut alkuperäisteoksen, niin leffa tarjoaa paljon omia juonenkäänteitä ja hahmoja. Ja ehdottomasti mun on pakko nostaa, en spoilaa, mutta eräs yksi titaani pimeässä loukossa. Se sai mun selkärangan vähän kylmettymään, että se aiheutti semmoisen taas uuden kriipiyden. Suosittelen katsomaan, jos ette ole tsekanneet. Mä en ole itse nähnyt sitä leffaa, mä oon nähnyt se on joku Toyota-mainos tai joku, jossa joku Titan jahtaa sitä Toyotaa ja sitten Toyota ajaa pakoon. Jotain tämmöistä. Aivan mahtava konsepti. Jinkun paikka.
Tervetuloa Shingeki no Kyojin podcastin pariin. Minä olen Juha Kyyrö. Ja Johannes Tarhio. Kyllä, ja nyt ehkä siirrytään siihen itse pääruokaan, siihen tärkeimpään lihaan tässä. Eli toinen kausi tulossa, Shingeki no Kyojin anime. Mitä odotuksia? Mitä odotuksia? No mä haluan tietää, mikä se kellahjuttu on. Miksi se kellahju on niin tärkeä? Mikä tää kellahjuttu on? Ja mä haluan tietää, että tuleeko Annie takas missään vaiheessa. Ja mikä se torni on, mitä ne näyttää niin paljon siinä trailerissa. Aivan mahtavaa. Tosiaan tämä kellarihan on ollut melkein, olisiko ollut ekasta chapterista jaksosta asti se tärkeä juttu, eli Erenin isä lupasi Erenille näyttää kellarin salaisuuden, mutta sitten hommat meni vähän mönkään, titanit hyökkäsi ja äite kuoli ja kaikki meni paskaksi, mutta onko se kellari vielä siellä? Mitä siellä on? Niin. Mitä sä arvelet, mitä siellä voisi olla? Mitenköhän siellä voisi olla? Voisiko siellä olla joku ase niitä titaneja vastaan, mitä ne voi käyttää? Vai mikä ihme juttu siellä voi olla? Voiko se isä olla siellä? Onko se siellä piilossa? Missä isä on? Erittäin hyvä kysymys, koska isäkään ei ole tosiaan muuta kuin takaumissa nähnyt sitten ekan jakson jälkeen. Mitä Erenin isälle on tapahtunut? Ehkä se selviää kakkosseasonilla. Mutta mitäs luulet, mikä on Annien tarina? Tuleeko takaisin? Mä en oikeastaan näe sitä takaisin tulevana, ellei se auttaa jossain viimeisessä taistelussa jostain syystä näitä hyviksiä siinä lopussa. Jotenkin voi kuvitella, että semmoinen skenaario voisi olla. Että Annie olisi tämmöinen villikortti, joka saattaa vaihtaa puolta kuin paitaa. Niin, voin kuvitella jotenkin tälleen, että voisi käydä. Ehkäpä. Ei voi tietää, se pitää katsoa ja nähdä. Tietenkin manganlukijat saattaa saada jotain arvioita, mitä tulee tapahtumaan, mutta hei, unohtakaa kaikki kokemanne ja katsokaa uusin, tuorein silmin, semmoisilla neitseellisillä silmillä, mitä luvassa seuraa. Sä puhut myös siitä tornista, mikä oli tässä trailerissa, Shingeki no Kyojin kakkosseasonin trailerissa esillä. Se on totta, ja siellä näytti olevan aikamoista flightista kyllä, ja näytti olevan myös joku vähän notkeampi titaani siellä. Olikohan meikäläisiä vai heikäläisiä? Oliko se mä muistan, että mä näin siis semmoisen ison, tosi karvasen titaanin. Se on joku, musta tuntuu, että se on joku uusi juttu myös. Koska Se on kyllä erittäin hyvä huomio, että siihen sulla kiinnittyi keskittyminen. Siis kun mä näin sen, niin mä heti ajattelin, että miksi ne olisi tehnyt sen näin tarkasti. Se on varmasti jonkinlainen rooli siinä. Voi pojat, mä voin kertoa, että se on semmoinen ongelmien tuoja se kaveri. Siis se on semmoinen apina. Ja se apinan raivolla vaan tykittää, että siinäkin vaiheessa, kun ihmiskunta ehkä luulee selviävänsä, niin kaikki ihmiset yhdessä sitä apinaa vastaa. Ihan mahdotonta. Muistaakseni trailerissa näkyy, miten se heittää baseball-heitolla vielä hevosen siitä ilmojen halki. Ja se osuu siihen, mihin se tähtää. Ja se ei tule ole kaunista katsottavaa, voin sen luvata. Mutta joo, mun on pakko, koska on nyt mangaa tosiaan lukenut, niin ehdottomasti itsekin tuosta kakkosseasonilta, mitä odottaisin, niin on kyllä tämä karvaisen apinamaisen titaanin esiin tulo. Onko se oikeasti apina vai onko se ihminen? Voisiko siinä olla semmoinen juttu, että se on oikeastaan apina oikeasti? Kuka tietää? Se ehkä saattaa jopa selvitä tällä seasonilla, mutta se on varma, että kun ykkösseason jätti noita kysymyksiä auki ja toi niitä uusiakin kysymyksiä, niin luulen, että kakkosseason tulee osaa vastaamaan, mutta kyllä mä luulen, että sieltä tulee vaan lisää kysyttävää. Niin. Tämä apina henkilökin on heti, niin kuin, mikä tämä juttu on, että haluat tietää kaiken, mutta mä en usko, että ne kuitenkaan ihan kaikkeen sitten tulee kertomaan. Ei, kyllä mä luulen, että animaattorit ja käsikirjoittajat on omaksuneet alkuperäistäyksen niin hyvin, että ne osaa koukuttaa katsojan sillä, että se saa vähän semmoista kivaa actionia, ehkä vähän luulee saavansa taas maailmasta paremmin selvää, mutta sitten tulee ehkä taas uutta arvoitusta eteen. Se on erittäin kutkuttavaa ja kyllä mun on pakko myöntää, että kun on sitä väkivaltaa ja gorea,
Ja on myös sitten tämmöistä mysteeriä. Ne toimii niin hyvin yhteen. Se luo sitä epätoivoa kaikkein parhaimmillaan, sitä fyysistä että myös sitä henkistä. Siinä näytti olevan myös, että siinä näkyy, että siinä se Colossal Titan, se niinku näkyy, että se hyökkää siinä taas. Että silläkin on se ei ole sillä, että se vaan niinku katsoo koko sen seuraavan seasonin ajaksi, että sillä on niinku rooli. Että se ei niinku vaan ole silleen, että hei, moi, on täällä taas. Että nyt se niinku näkee tulee taas vaan silleen niinku, ainakin jossain kohtaa. Kyllä, ainakin trailerista päätellen, niin kolossaali titaani, eli tämä ikonisin titaani ehkä koko sarjasta, joka alussa tulee moikkaamaan ihmiskuntaa sieltä muurin yli, niin tulee jo ainakin trailerin perusteella tekemään paluun tässä kakkosseasonissa. Ja samoin on myös tämä harmaatukkainen, tämä panssarititaani. Joo, se näyttää tosi mielenkiintoiselta. Niin taisi ottaa Flightista ihan ton Erenin kaatossa. Joo, näkyy, että väisti Erenin yönnin ja löi kovaa takaisin naamaa. Ai. Armored Titan, Colossal Titan, ne tulee tekemään paluu, mutta ehkä meille selviää jotain uutta heistä. Ja siinä, missä nämä perustitaanit niin näyttää olevan tämmöisiä mielettömiä zombiemaisia, niin Kolossaali Titaanin ja Armored Titaanin tämä toiminta, siinä näyttää olevan jonkin verran ehkä tietoisuutta takana. Näyttää myös siitä, että se Armored osaa taistella. Voiko sillä olla jotain tekemistä niin kuin Annien kanssa, koska Anniekin on tosi hyvä taistella? Vai onko se muuten vaan, että osaa vaan niin kuin harvinaisen hyvin jostain syystä? Toivottavasti näihinkin kysymyksiin tulee vastausta. Mutta jäädään innolla odottamaan Shingeki no Kyojin kakkosseasonia, ja jos sieltä ajatuksia ja puhuttavaa löytyy, niin on erittäin todennäköistä, että minä, Juha Kyyrö ja hyvä ystäväni, opiskelijakaverini Johannes Tarhio tullaan tekemään paluu. Oikein hyvää jatkoa kaikille ja muistakaa vältellä titaaneja. Ja spoilereita. Älkää sitten spoilatko. Jos spoilaatte, niin titaanit teidät syökööt.